Niin Vindi veljellekin oli kilpirauhasen vajatu. Aijaa. Sitäkin on nähtävästi enemmän kuin mitä on viikko. Niin, mutta että ei se ole, jos ajattelin. Mitä? Ei vaan tuolla. Tuolla ei. Toisella puolella. Toisella puolella on se. Niin, että vähän harmi, kun se poistua ei ilmoita sinne virallisesti. Minusta se on niinku, minusta se on väärin. Täytyy sille yrittää vielä kokea. Se ei vissiin heti tuu sitten näköiselle se kilpirauhasen vajatoiminta. Eikö ne tuu vasta 4-5 puolin? Niin. Tona oli 6 ja Pille oli 6 ja Iisa oli Siirikin 6. Joo. Jossakin rodullahan sitä on paljonkin, että niillähän tutkitaan se geenikin. Joo. Niin, nekin tuo, ei nekään ihan nuora. Mä en mennä tuonne, kun mulla on sinälläkin tuttunut merkitystä. No miksei? Meillä on tämmöinen kuva. Joo, eikä sehän se. Nehän näkyy kuitenkin, niin ihan tuossa katalogissa numeron. Ja oli mun se ilmoittautumisesta, että jos tarvii, mutta kai ei saanut tulostettua. Niinpä. Olis soittanut mulle, niin mä olisin tulostanut. Tai lähettänyt mulle sähköpostia. Mitä sen kuulitko? Kuulitko? Tässä muuten ilmoittaa varmaan
Karinalle sanoitteekin, mutta että tuollahan on nyt sydämen vajaa toiminta tuolla Sorolla. Mm. Sorokki ihan 12. Tuo on hyvä tuomari, kun tuo kattelee tuollainen rauhassa. Vähän päänteli. Joku kato syöksyy niin äkkiä. Sitten on nuo nartut. Niin, 2 viitonen on 3. Ei tiedä sanoa, jos tulokset on väärin.